Lajittelematonta biojätettä päätyy vuosittain kaatopaikalle merkittävä määrä. Eloperäistä jätettä jätetään kaikista jätteistä eniten kierrättämättä, vaikka se muodostaa noin 1/3 kotitalouksien roskasaldosta. Tällä on suoria haittavaikutuksia ympäristölle. Kaatopaikalle sijoitettu biojäte mätänee ja tuottaa metaania ja aiheuttaa tätä kautta ilmaston lämpenemistä. Suomalaisten kierrätysvalveutuneisuus on tänä päivänä yleisesti kiitettävää luokkaa. Biojäte on kuitenkin jäänyt kotitalouksien viimeiseksi kompastuskiveksi. Vaikka Suomessa on biojätteen erilliskeräys järjestetty kaupungeissa mallikkaasti, silti asukkaiden lajitteluinto on melko laimeeta ja noin puolet biojätteestä päätyykin sekajätteen joukossa kaatopaikalle. Monia kuluttajia saattaa inottaa epähygieninen tai haiseva biopussi keittiössä ja sen tähden lajittelu jää tekemättä. Osassa taloyhtiöistä onkin jo lähdetty kannustamaan asukkaita biojätteen kierrättämiseen esimerkiksi tarjoamalla ilmaisia biopusseja. Me toimitetaan meidän jätekatoksiin asukkaille tässä pääkaupunkiseudulla paperi- ja kartonkityhjennyksiä tekevän auton mukana kierrätyskartongista valmistettuja biopusseja, joihin asukkaat voivat kerätä biojätettä ja lajiteltuaan ja pussin täytyttyä niin tuovat sen astian normaalisti jätekatokseen, josta voivat ottaa taas tilalle uuden pussin. Jätehuoneeseen toimitetut biopussit helpottaa sekä sen kotitalouksessa syntyvää lajittelua, jätteen vastaanottajan kompostointia, se siistii astiata sekä sitten ehkäisee talviolosuhteissa sen biojätteen jäätymistä keräysastiaan. Itse kuluttaja ei saa biojätteen kierrätyksestä suoranaista taloudellista hyötyä, mutta lisäkustannusten syntyä se voi lähitulevaisuudessa hillitä. Säästetään ilmastoa, tätä kautta se saadaan käsittelylaitokseen paremmin ja jos tämä toteutuu, tämä meidän tavoite, niin myös asukkaiden kustannukset tämän jätehuollon suhteen tulevat pienenemään, koska kaikki kustannukset kuitenkin kertyvät sinne vuokriin ja tämä on selvästi semmoinen palvelu ja toiminta, joka pienentää painetta myös siihen suuntaan.